Tässä videolla mä käyn läpi tätä 1980-luvun tilannetta, Neuvostoliiton romahtamista, siihen liittyviä taustatekijöitä ja sitten niitä myös niitä kylmän sodan päättymisen seurauksia. Ensi alkuun täytyy sanoa, että tämä niin kuin tämän dio ja taustalla oleva tämä niin kuin tämmöinen kehys on ihan tieten tahtojen valittu. Eli se ehkä ei kuitenkaan ole osoitus mun karmeesta maustani, vaan tämä on se, mä sanoisin, että tämä oli lähempänä sitä Seppälän muotia, jonka mä muistan lapsuudestani. Eli tämä värimaisema ja niin edelleen on sitä perua. Ankeita aikoja elimme, juu. Mutta mennään asiaan. Eli voisi sanoa, että 80-luvun aikana niin Neuvostoliitto alkoi jo tulla ikään kuin tiesä päähän. Eli se Neuvostoliiton johtama Itäblokki alkoi hiljalleen hajoamaan. Mutta kuten tiedetään, niin korkea, ison puun kaatuminen kestää kauan. Ja näin ollen sitten, kun se Neuvostoliitto lopulta romahti vuonna 1991, niin rytinä oli melkoinen, mutta esimakua siitä oltiin siis jo saatu aikaisemmin. Mutta jos mennään ikään kuin, mietitään 1980-lukua ikään kuin kokonaisuutena, niin voisi sanoa, että Neuvostoliiton johtama Itäblokki alkoi tosiaan jäämään jälkeen länsimaista, läntisistä demokratiosta oikeastaan kaikilla elämän alueilla ja kaikilla saroilla. Yksi konkreettinen esimerkki oli se, että voisi sanoa, että globalisaatiokin seurauksena kansalaisten eri puolilla maailmaa asuvien kansalaisten väliset yhteydet oli lisääntyneet. Ja kun Neuvostoliitto pyrki estämään nämä yhteydet länsimaiden kanssa, niin tämä alkoi olemaan aika ongelmallista jo sitten 80-luvulla. Eli toisin sanoen neuvostokansan korviin tuli tietoa siitä, että lännessä ihmisellä menee paljon paremmin. Tämä oli tietenkin sellainen asia, joka herätti paljon tyytymättömyyttä. Tätä ei kuitenkaan uskallettu ääneen sanoa, koska pelättiin edelleenkin kommunistijohtoa, koska se näytti edelleenkin varsin vahvalta, mutta se oli lähinnä tämmöinen kulissi. Taustalla oli siis kuitenkin se taustatekijä, että kun Neuvostoliiton talous toimi suunnitelmatalouden periaatteiden mukaisesti, eli kaikkia oikeastaan johdattiin keskusjohdon kautta, keskushallinnon kautta, myös taloutta. Kaikki pyrittiin jakamaan jokseenkin tasapuolisesti kaikille. Niin käytännössä tämä tarkoitti sitä, että kun lännessä oli tämmöinen enemmän tai vähemmän vapaa markkinatalous, joka palkitsi sitten yrittäjäisyyden ja jossakin mielessä voisi sanoa myös ahneuden, niin tämä toimi ja toimi semmoisena ikään kuin tämmöisenä ikään kuin liikkeelle panevana voimana paremmin kuin suunnitelmatalous. Neuvostoliitto oli ylipäätään vähän niin kuin kaunille ajatukselle perustunut valtiomalli, mutta käytännön tasolla se ei kuitenkaan toiminut. 80-luvun aikana Itäblokin maissa, joissakin maissa alkoi nousta tämmöisiä separatistisia itsenäisyysliikkeitä. Yhtenä esimerkkinä, ehkä vahvimpana esimerkkinä voisi nostaa esille Puolan, missä tämmöinen Gdanskin satamatyöläinen kuin Lech Walesa alkoi johtamaan kapinaliikettä, jonka nimi oli Solidaarisuus. Aika kuvaavaa oli, että tätä solidaarisuusliikettä ei onnistuttu tukahduttamaan, vaan sitten vaikka Walesa vangittiin, niin häntä ja hänen toimintansa pyrittiin estämään, niin kuitenkin fakta on se, että häntä ei uskallettu tappaa, koska hän oli hyvin tämmöinen suosittu henkilö ja persona Puolan kansankeskuudessa. Samaten muuallakin oli tämmöisiä separatistisia liikkeitä. Myös neuvostokansa alkoi hiljalleen kääntyä johtajia vastaan, koska sitä tyytymättömyyttä, esimerkiksi se fakta, että kaupoissa ei ollut tavaraa, niin se tietenkin aiheutti tuskaa ja turinaa. Virossa oli oma tämmöinen liike, joka oli vähän niin kuin verhottu tämmöiseen aika viattomakuuluiseen laululiikkeeseen, laulujuhliin. Tallinnassa pidettiin tämmöisiä isoja juhlia, jonne kokoonnuttiin tanssimaan ja soittamaan, laulamaan ja juhlimaan kaikin keinoin. Ja tämähän niin kuin vaikuttaa täysin epäpoliittiselta, mutta ei se ihan sellainen ollut, vaan voisi sanoa, että näillä Viron laulujuhlilla alkoi syntymään tämmöinen Viron itsenäisyyttä ajava liike. Neuvostoliiton puoluejohto ei pystynyt näitä kokoontumisia estämään, ja nehän oli niin kuin tavallaan toimi vähän niin kuin tuolla ikään kuin tämä poliittinen sivujuonne
oli vähän niin kuin tiskin alla, että sitä ei pystytty ikään kuin sormella osoittamaan, että mitä täällä tehtiin väärin. Ja näin ollen se sai jatkua ja sen sisällä syntyi tämmöinen Viron itsenäisyyttä ajava liike. Muistan, kun vommakki vanhempani kävi Tallinnassa ystäväperheen luona ja toi mulle semmoisen paidan, T-paidan, ja pidi koulussakin sitä. Siinä oli Viron semmoinen liehuva lippu. Jälkeenpäin kävi ilmi, että se oli tämmöinen niin kuin Viron itsenäisyyttä ajava symboli, se paita. No joo, puhutaan hetki henkilöistä. Eli kylmä sota oli tosiaan kahden suurvallan, USA ja Neuvostoliiton välistä mittelevä vallasta. 80-luvun, voisi sanoa, koko vuosikymmenen ajan USAta johti henkilö nimeltä Ronald Reagan. Ja hän oli tämmöinen niin kuin oman aikansa populistijohtaja. Reagan oli USA:n kansalle hyvin tuttu henkilö lännen filmeistä, eli länkkäristä, eli westerneistä. Mutta hän ei ollut mikään John Wayne. Voisi sanoa, että hän oli tämmöinen kakkosketjun leffatähti. Mutta kuitenkin tuttu naama. Ja aika usein näissä westerneissä niin hän esitti nimenomaan sheriffiä. Hän oli siis aktiivinen republikaanipoliitikko ja aika yllättäen nousi sitten myös maansa johtoon ja oli USA:n presidentti tosiaan kahden kauden ajan vuosina 81 ja 89 asti. Ja hän viljeli tämmöistä hyvin kansanomaista puheenpartta. Käytti muun muassa nimitystä Evil Empire, eli pahan valtakunta ja niin edelleen. Hänestä kulki kaiken maailman legendoja. En tiedä, pitääkö tämä legenda paikkansa, mutta aikana olisiko ollut 30, 40, 50 päivää hänen virkaan astui ja sitten sen jälkeen vuonna 1981 häntä ammuttiin rintaan. Hän lyhistyi maahan ja kun rouva Nancy Reagan tuli miehensä luo polvistua hänen ääreensä ja kysyi, että Ani, miten sä voit, niin Ronald Reagan oli sanonut Nancylle, että sorry darling, unohdin väistää. Tämmöiset tarinat kulki ympäri Amerikkaa hänen kaudellaan ja tietysti oli omiaan nostattamaan hänen kansansuosiotaan. Hän oli tämmöinen kova jätkä. No, jos mietitään ihan faktoja, niin Reaganin kaudella USA alkoi voimakkaammin panostaa aseisiin, eli teknologista kehitystä vietiin isommin budjetein eteenpäin. Ja se legendaarinen Star Wars-ohjelma on syytä tässä yhteydessä nostaa esiin, eli SDI, Strategic Defense Intelligence, eli kansanomaisesti olisikohan Reagan kehittänyt tämän termin Star Wars-ohjelman ideana oli kehittää USA:n ylle ohjuskilpi. Tämä oli niin kuin teknisesti tai jossakin mielessä mahdollinen, mutta äärettömän kallis ja hankala ja ihan alkutiessään, mutta Reagan suulla suuremmalla sitten sanoi lausumaan, että tämä tullaan toteuttamaan. Ja tämä aiheutti tietysti Neuvostoliitossa täyden paniikin ja siellä päätettiin pistää rahaa oman vastaavanlaisen ohjuskilven tekemiseen, mutta tämä olikin sitten semmoinen, sanoi, että ehkä se viimeinen naula sitten Neuvostoliiton arkkuun, kun Neuvostoliitto joutui tässä niin kuin lähes taloudellisen kriisin olosuhteessa vielä enemmän panostamaan uuteen aseteknologiaan. Historia muistaa tosiaan Reaganin tämmöisenä niin kuin kommunismin kaatajana, mutta en tiedä ihan tarkkaan sanoa, että oliko se enemmän sitten vahinko vai oliko hänen tavoitteensa oikeasti ajaa Neuvostoliitto konkurssiin. Voi olla tietysti vähän molempia, mutta hänen tavoitteensa varmaan oli nostaa entisestään USA, entisestään jo vahvaa kansainvälistä asemaa. Ja hän näki, että tämä ohjuskilpi esimerkiksi on yksi semmoinen konkreettinen keino tämän asian edesauttamiseksi. Tosiaan mainitsinkin tuossa jo Reaganin vastapuolen, eli Neuvostoliiton johtajan Mikhail Gorbachevin, joka nousi Neuvostoliiton johtoon hyvin kriittisessä tilanteessa vuonna 1985. Eli kommunismi ei toiminut, talous ei toiminut. Voisi sanoa, että tilanne oli erittäin kriittinen. Ja Gorbachev aloitti heti valtaan noustua tämmöisen laajan uudistusohjelman, joka kantoi nimeä Perestroika, mikä oli siis tarkoitti käytännössä kommunismi 2.1. Eli tarkoitus oli järjestää kommunismi uudelleen, ei missään nimessä siis lopettaa kommunismia. Tähän sisältyi tämmöinen glasnost-periaate. Glasnost tarkoitti hallinnon avoimuutta, eli sitä, että neuvostokansa sai vapaasti arvostella ja nostaa esiin epäkohtia, mutta kävi niin kuin
tai voisi sanoa Kiinassa Maon kaudella. Sama juttu, eli satojen kukkien kampanja ja glasnost, molemmat johti siihen, että oli vaikea ikään kuin pistää sitten suitsia tälle kritiikille. Ja näin kävi myös sitten Neuvostoliitossa. Eli sitten tämä korttitalo alkoi tämän kansalaisten lisääntyvän parkumisen ja protestoinnin seurauksena horjua. No, yksi merkittävä juttu oli sitten myös tämä vuonna 1988 toteutettu Brežnevin opista luopuminen. Ja tämä tarkoitti käytännössä sitä, että Neuvostoliitto ilmoitti, että se ei enää puutu Itäblokin maiden tilanteeseen. Brežnevin oppihan oli tarkoittanut sitä, että jos jokin kommunistinen puolue on vaarassa menettää oman asemansa, niin silloin nämä muut iloiset kommunistimaat, veljet, tulevat tätä yhtä auttamaan. Mutta tätä periaatetta ei siis enää noudatettu. Tämä oli omalta osaltaan sitten johtamassa siihen, että Itä-Euroopassa alkoi tämä separatismi nousemaan. Konkreettinen osoitus siitä oli tietenkin sitten Berliinin murtuminen vuonna 1989. Ylipäätään toi Berliinin asema oli kylmän sodan aikana aivan keskeinen. Jos muistatte sen, että miten kylmän sodan oikeastaan voisi sanoa konkretisoituneen ja alkaneen Berliinistä, kun toisen maailmansodan päätteeksi Saksa oli jaettu 4 miehitysvyöhykkeeseen, itäistä hallitsi Neuvostoliitto, ja tällä alueella sijaitsi sitten Saksan silloinen pääkaupunki Berliini, joka niin ikään oli jaettu miehitysvyöhykkeeseen. Eli Berliini oli tämä tapahtumapaikkana aivan keskeinen. 61 ne rakennettiin Berliinin muuri, jonka tehtävänä oli estää itä-berliiniläisten loikka länteen. No sitten, 89 vuonna, kun kansan tyytymättömyys oli saanut semmoiset mittasuhteet, että tämä DDR:n kommunistin johto oli pakotettu vapauttaan kansalaisten liikkumista, niin kuvaavaa on siis tälle järjestelmän niin kuin toimimattomuudelle kuvaavaa on, että tästä oli päätetty pienessä piirissä, mutta siitä ei oltu sanottu tälle muuria valvovalle viranomaiselle. Ja kun häneltä sitten jossakin lehdistötilaisuudessa kysyttiin, että onko nyt siis vapaasti mahdollisuus liikkua Itä-Berliinistä Länsi-Berliiniin, niin autuaan tietämättömänä ymmärrettyään ohjeet väärin, hän sanoi, että on. Ja tämä johti siihen, että kansa tuulvi suorastaan Berliinin muurin äärelle ja alkoi, melkein voisi sanoa sananmukaisesti, moukareen iskemään sitä rikki. Eli tästä se käynnistyi sitten, kylmän sodan päättyminen. Sitten ihan konkreettisesti. No, sitten seuraava askel oli tämä, että joukko puna-armeijan kenraaleja päätti vielä kerran koittaa pistää kommunismin paikalle ja ne syrjäyttivät Gorbatšovin. Mutta tämä oli oikeastaan tuomittu tuhoutumaan, koska näillä herroilla, jotka tässä näette pitkän pöydän takana, niin nämä oli armeijan kenraaleja, mutta heillä ei ollut suunnitelmat, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun Gorbatšov on syrjäytetty. Heidän onnistui napata, voisi sanoa kidnapata Gorbatšov ja pitää häntä vankina, mutta heillä ei ollut ikään kuin plan B:tä. Ja näin ollen heillä oli vastassaan Venäjän federaation johtaja, presidentti Boris Jeltsin, jonka voisi sanoa, että hänen Jeltsinin henkilöity sitten tämä Janajevin tämmöisen vanhoillisen klaanin kukistaminen. Ja häneen myös sitten henkilöity uusi aika, joka alkoi vuonna 1991, kun Neuvostoliitto julistettiin, Neuvostoliiton kausi julistettiin päättyneeksi. Kommunistinen puolue lakkautettiin elokuun viimeinen päivä vuonna 1991. Pikkuinen tämmöinen vielä välihuomautus. Matias Rust oli siis tämmöinen saksalainen, mua vähän vanhempi nuori mies, joka sanoi, että hän rakentaa yhden ihmisen sillan lännestä itään. Laskeutui Cessna-lentokoneellaan Moskovan punaiselle torille. Ja tämä tapahtui, vaikka kaikki me kuviteltiin, että hänet ammutaan alas. Tämä oli osoitus siitä, että kaikki ei ollut kunnossa tuolla Neuvostoliitossa. Sitten se tosiaan tapahtui ja USA oli voittanut. Mutta se ei tarkoittanut mitään onnea ja autuutta USA:llekaan, vaan sitä, että käytännössä tämä ydinsodan pelko, joka oli estänyt paikallisia kriisejä puhkeamasta, niin nyt niitä alkoi puhkomaan. Puhkeamaan ympäri maailmaa ja USA sekaantui kriiseihin. Jeltsinia seurasi Putin ja tämä olikin positiivinen juttu, koska hän alkoi siis määrätietoisesti parantamaan Neuvostoliiton asemaa, eli Venäjän asemaa sitten maailmassa.